Pieni joo. Vittu. Tää on vähän pienempi kuin se aikaisempi. Niin vähän. Vittu kun se lähtee. Niin sä oot nyt menossa. En tiedä itekään. Tää on vähän pienempi. It's in. Limpuilla niin vittu vähän. Nosta veneeseen. Painaako niin homona? Mutta oikein kun ihan vitun läski. Ai ja vittu täällä on läskejä kaloja. Nää syön hyvin. Ei nyt lippaa paskaakaan, kiitos. No joo, kato helppoa. Näin. Sujaa tossa vaan ulos sieltä. Jos se nyt suostuu tulemaan. Auhotu nyt vittu! On tääkin aika läski. Se ei kerännyt väsyä yhtään, niin Niinpä. se riehuu täällä näin. On tossa... Irti kalasta. Joo, se on pääasia. Sen voi jättää nyt hetkeksi. Anna ne hanskat sieltä. Loppukohan sulla akku? Tässä on mun puhelin. Varmaan loppunut. Ota tosta. No, tää on vähän pienempi. Ota vittu. Noniin. Tää on vähän pienempi, Tuleeko mutta... filtteri mulla päällä? Häh? Tuleeko filtteri mulla päällä? Avasko se puhelimen jo? Joo. Ja snappii vaikka. Vitun homo. Vittu liukas. Vittu äijä kuppuli. Ai jaa, vittu tää on liukas. Joku tyyppi kuppuli saa. Tota mä vittu pelkäsin koko ajan. Ja sirppasit mun vapaasti. Äijä vittu rauhoituu. Eikö niin sanotusti? No ihan sama, jätä siihen niin et se ei vittu... Siihen vaan ja sivuun. Olisiko se nyt rauhoittunut vähän? Vittu tää sammuu. Ota vaan kamera sieltä. Joo. Vittu. Nyt sä rauhoitut jätkä. Tai muija, en mä tiedä kuka sä oot. Sori. Oi vittu, sä löi mua. Jumalauta! Vittu kun riehuu. Oota, miten vitus tää menee tuohon kameraan? Par pohjaa. Noniin. Ota kuva aika tästä näin. Noin. Sitten valmiina kun mä otan käteen. Vittu nyt on rimpuille saa. Noin. Päästä vapaaksi vaan. Kato mun sormia. Hyi vittu. Vittu Kato. oli liman. Mitä helvetti. Mitä vittu saippua vittu. Nappaan käsiin. Ai jaa kumminkin. Nyt on oikein lähti mun virveli lentomaan. Ai jaa. Täällä on niitä vitu isoja möllyköitä koko ajan. No on hyvät nää hanskat, niin ei tuu käsiin tota mälliä. Jätä ne sinne niin voi jonnekin. Mä jätän tuohon tolleen. Jos nyt tulee vielä. Äijä, tulispa sullekin nyt vittu joku. Meikä ottaa kaiken. Vittu mikä mä tykkään saada. Nyt tuli ihan vitun iso hauki. Jumalauta mikä mötikkää. Ota haavi. On ne vähän rauhaa. Ai jaa. Ei tois mene tonne haaviin. Jumalauta! Vittu on iso! Mikä sä oot? Mikä sun nimi on äijä? Tää tuoda tää lähelle se on. Pää sinne haaviin. Nyt se vittu rauhoittuu. Oi vittu vuoretu tänne. Laita pää haaviin. Nosta. Ei se mennyt. Mitä? Tuo rauhoitu. Se on rauhassa. Se on rauhoitu. Ei olekaan mitään. Tää haavikin tähän airaan. Vittu äijä. Tää... Äijä ei saa liikutettua sitä vittu. Missä on? Eikä liiku. Onks jossain lumpees kiinni? No ei vittu meinaa liikkua ainakaan. Oh. Vedä vähän päästä. Joo. Koitan koko ajan. Vittu on pieni. No nyt se on ihan vitun lähellä. Missä sen pää on? Tossa ne. Sun päät
tänne näin. Vittu. Ei se vittu nousee. Vittu kun räiskyttää vettä. Vittu on iso. Ei se vittu nouse päästä. Äijä nousee. Laita se ihan vittu syvälle, niin syvälle kuin vaan voit. Ei vittu. Työnnä. Nyt nosta. Oo, se on siellä! Veneeseen. Joo. Mitä vittua? No otan tästäkin sulle kuva. Joo, vitussa tullut näin iso haukee. Ei vittu. Mitä helvetti? Täällä on vissiin kaikista kasvavimmat saa. No on vissi, kun täällä ei varmaan kukaan vittu ikinä kalasta ees. Mitä vittu oot läski? Jumalauta, kun on lihava kala. Onneksi laitettiin GoPro päälle. Joo, sä voit tulla ulos täältä. Ei itse asiassa, älä vittu. En tiedä, voiko tulla ulos. Ai jaa. Vittu ihan... Aivan helvetin iso. Annapa ne hanskat mulle sieltä. Oikein vittu hengästyin tossa kun ton kanssa tappelin saatana. Hanskat käteen, niin katsotaan. Katsotaan millainen kaveri sieltä tuli. Minne ne pihdit on? Tuossa. Mikä koskee se? Vittu limainen paska. Vittu. Outa on elänyt saatana. Onko se... Joo, se on koko uistin siellä suussa. Tätä mä just tarkoitin vittu. Tän takia ne pihdit. Vähän huulirepestä. Joo vittu tähän tulee ku paarmakin vielä saatana. Ja vittu paarma, sä et oo yhtään tärkeä nyt. Mitä ei kolisee saatana. Melkein. Rauhoit. Pierasko se? Äijä paska housuun. Vittu. Hyi vittu, mä pelottaa irtoa. Purasee jotain sormen irti. Avaa suu. Kiitos. Avaa suu. No tänne Anssi Korvala sieltä luokassa vittu ahvenen pää. Eiku ahvenen vittu hauen pää. Ai jaa. Vittu on muuten isot hampaat. Se mun vittu tässä pelottaakin. Tuo ja kolisee vaan tuon suussa. Ei se uskalla avata suuta. Tietää, että se on mokannut ne pahemman kerran. Sitten miten... Nyt äijä kuvaat. Ota puhelin. Kuva saa otan kameran ruuan. Eikö? Ota video. Nyt. Nyt se on. No. Vittu. No. Mä otan vielä kuvan tosta. Päästäänkö takas? Joo.